No niin. Molemmat on aika innokkaita putken kanssa. Sitten me voidaan ottaa... Pystyykö se loppuun asti nyt kun se heilaa? No. Se meni aivan reippaasti. Kato, kun tuon laitto tuon toisen tuohon noin, niin nyt se sitä säikähtää. Mutta kyllä se, kato, kun vähän auttaa käellä ensin, niin kyllä se siitä varmaan, mä luulen, että pikkuhiljaa. Hyvä postaa! Se on semmonen hirveän varovainen tuossa kohtaa, mutta sitten kun se pikkusen niinku käellä tavallaan avustaa, että kun se on se, tämä on niinku yhtäkkiä se, niin vähänkään kun käellä avustaa, niin se on heti semmonen, että okei, no kyllähän tästä uskalti niinku mennä. Mutta että se ei enää tavallaan, nyt se on vähän niinku tuo liike, joka sen tekee. Joo, nyt se teki niinku sillä, että se otti askeleen ja sit sillä kun ei enää lähtenyt peruuttaa. Että tulee niinku, ja toistoja. Joo. Joo, hyvä. Hei, kuuleppa Janne. Putki. Joo. Ja sit mennään sillä, että mennään hyppy ja putki ja sitten näille riittää. Aika paljon on mennyt monta uutta. Joo. Vaikka virtaa olisikin, mutta niin hyvä, että se virtaa jää, niin ensi kerralla jaksaa sitten vielä touhua. Mutta tuuppa tänne ja mennään ensin toi pelkkä putki. Ja voit just kun sä annat käsky, niin mä päästän itse. Vai. Putki. Hienosti. Hyvä. Uudestaan sä tuut täältä toiselta puolelta. Ota vähän vauhtia täältä, lähetä koira tästä kohti. Kerrot sille jo tässä, että me mennään putkeen. Muista koiran puoleisella kädellä ohjaa. Putki. Jees, hyvä. Vähän se arastelee sitä, kun se lähtee